Eli oikein hyvää päivää kaikille munkin puolesta. Mun nimi on Laura Miettinen ja mä oon täällä tänään Verohallinnolta kertomassa pikkasen noista ennakkoperintä 2020 ja mitä muutoksia verotukseen on tulossa. Aikataulusta sen verran, että mennään muutama dia tuosta mun esityksestä ihan yli, eli mä puhuisin semmoisen 30 minuuttia. Sen jälkeen meillä olisi Kartanon Juha tulossa myöskin tänne mun kaveriksi Verohallinnolta, istuu täällä, niin Juha tulee kertomaan teille tuossa tunnistautumiseen ja valtuuttamiseen liittyvistä asioista Verohallinnon palveluissa. Juha puhuu semmoisen varmaan 10-15 minuuttia ja sen jälkeen olisi aikaa teidän kysymyksille. Yritetään ehdottomasti lopetella puolelta. Mä ymmärsin, että muuten me ollaan teidän lounaan tiellä, niin ei haluta siihen sen päälle mennä. Tässä on mun sisältö, mitä ajattelin tänään jutella, eli siellä on alkuun noit vuoden 2020 lakimuutoksia. Sen jälkeen jutellaan ihan lyhyesti vuodenvaihteen verokorttimenettelystä, muutama ajankohtainen asia tulorekisteristä ja sen jälkeen mulla on muutama muu asia, niin katsotaan, siellä on varainsiirto ja kiinteistövero, mutta jätetään ne varmaan nyt tällä aikataululla käymät läpi, niin niistä löytyy vero.fi:stä aika hyvin tietoa. Ja tosissaan sitten mun jälkeen Juha Kartanon. Vuoden 2020 lakimuutoksista, tuloveroasteikko tässä näkyvissä. Tätä mä en oikeastaan sen suuremmin halua käydä läpi muuta kuin näyttää nämä 19 ja 20 vuoden tuloveroasteikot rinnakkain. Eli täällähän on nyt taas tehty niitä pieniä korotuksia sinne rajoihin, eli pikkasen on semmoinen 3% ikään kuin lievennetty tuloveroasteikko, että saadaan sinne sitä indeksikorotuksia tehtyä. Ja niin kuin näkyy, niin solidaarisuusvero, eli tämä viimeinen asteikko, on siellä edelleen voimassa. Eli Rinteen hallituksen ohjelmassa ollaan todettu, että solidaarisuusvero niin olisi nyt vielä voimassa. Ja niin kuin näkyy, niin sitäkin tuloraja on siellä pikkasen nostettu. Kotitalousvähennys ja korkovähennykset pienenee ensi vuodelle. Ja tämä on varmaan semmoinen, mistä on ehkä eniten tullut mediasta tietoa. Eli siellä ensinnäkin kotitalousvähennyksen enimmäismäärä on pienentymässä pikkasen. Ja sen lisäksi noin kotitalousvähennykseen oikeuttavan työn korvausmäärät tulee pikkasen alaspäin. Eli sekä se palkasta vähennyskelpoinen osuus sekä myöskin sit siitä työkorvauksesta vähennyskelpoinen osuus. Mutta ei ole mitään muutoksia siihen, että mistä tulosta tämän kotitalousvähennyksen saa. Eli ainoastaan siellä on näihin niin kuin numeroihin tai näihin vakioihin liittyviä muutoksia. Asuntovelan korkovähennys tulee poistumaan, eli sitähän on nyt koko ajan vähän niin kuin alaspäin sieltä rukattu. Eli tänä vuonna me saatiin asuntovelan koroista vähentää se 25%. Ensi vuonna enää 15%, ja sitten se tosissaan tulee aina se 5% alaspäin vuosittain, niin että vuonna 2023 niin asuntovelan korkovähennys on tosissaan enää se 0%. Viran puolesta myönnettävistä vähennyksistä, eli nämä on ne, mitkä menee siellä automaatiolaskennassa, niin näistä kanssa tuossa hallituksen esityksessä on ollut pikkasen korotuksia näihin. Eli hallitusohjelmassahan varattiin semmoinen 200 miljoonaa euroa maltilliseen tuloveron kevennykseen, joka kohdistuu näihin pienituloisiin palkansaajiin, eläkeläisiin ja etuudensaajiin. Niin niitä muutoksia toteutetaan nyt näillä. Eli kunnallisverotuksen perusvähennys, niin sehän kohdistuu siellä työeläke ja myöskin siihen etuustuloon. Eläketulovähennys luonnollisesti siihen eläketuloon kohdistuva ja työtulovähennys kohdistuu sitten siihen palkkatuloon ja muihin työtuloihin. Työnantajan maksamat muuttokustannukset on aikaisemmin ollut kokonaan elantomenoja. Eli jos henkilö on muuttanut työn perässä ja työnantaja on niitä muuttokustannuksia maksanut sille työntekijälle, niin ne on tosissaan ollut elantomenoja, eli kokonaan veronalaisia. Nyt ensi vuodelle tähän olisi tulossa muutosta. Ja muutoksen taustalla Rinteen hallitusohjelman tämä työvoiman liikkuvuuden edistäminen. Eli sinne olisi nyt tulossa semmoinen muutos, että 50% niistä on enää veronalaista ja 50% olisi sitten vähennyskelpoista. Ja tosissaan näitä voi maksaa työnantaja näitä muuttokustannuksia ja matkustuskustannuksia siinä vaiheessa, kun esimerkiksi tulee töihin. Se on luultavasti se yleisin tilanne, mutta myöskin niiden olemassa olevien työntekijöiden, eli jotka nyt jo on siellä työnantajan palkkalistoilla, niin näitä voi heillekin korvata. Tulorekisteriin
Luultavasti, mä pienen varauksen otan tähän, niin luultavasti ilmoitus tosissaan toi muu henkilöstölle suunnattu veronalainen etu. Sillä ilmoitettaisiin se veronalainen osuus ja verovapaat osuutta ei ilmoitettaisi. Mutta jos tämmöisiä maksatte, niin tarkistakaa vielä tämä ohjeistus. Tämä ei ollut ihan lukkoon lyöty siinä vaiheessa, kun mä sen tähän otin. Eli tsekatkaa, jos tämmöisiä teille tulee vastaan. Yhtymän käsitteen supistaminen oli myöskin tässä hallituksen esityksessä näissä budjettilaissa. Ja tähän, mä oon ottanut tähän, että minkälainen se uusi pykälä tulee siellä olemaan, mutta käytännössähän tämä merkitys on se, että jatkossa se verotusyhtymä ei enää muodostuisi sen kiinteistön omistuksen tai kiinteistön vuokratulon perusteella. Eli jos mulla on esimerkiksi veljekset, jotka omistaa sen kiinteistön ja saa siitä kiinteistöstä vuokratuloa, niin sen perusteella ei enää synny tätä verotusyhtymää, vaan jatkossa nämä veljekset ilmoittaa sen kiinteistön vuokratulon omassa henkilökohtaisessa verotuksessaan, ei enää sinne yhtymäveroilmoitukselle. Kuitenkin sitten tämä verotusyhtymä tulee muodostumaan tämmöisissä tilanteissa, että jos siellä on, harjoitetaan jotain näistä toiminnoista, mitä tuolla pykälässä on mainittu. Eli tässä on hallituksen esityksessä tämmöinen esimerkki, että siellä on jälleen ne samat veljekset, mutta nyt heillä on sen, tässä on nyt kesämökki, niin sen kesämökin vuokratulon lisäksi he harjoittaa, siellä on metsämaata ja he harjoittaa siellä jotain esimerkiksi viljelyä. Ja tällöin sitten, kun siellä on se kiinteistö sekä sit sitä metsämaata ja metsätaloutta, niin tällöin se kaikki menee sinne kiinteistön, anteeksi, tuonne verotusyhtymän verotusilmoitukselle. Avainhenkilölaki on nyt mun mielestä viimeinen, mitä tästä hallituksen esityksestä tästä nimenomaisesta oli. Eli siellä se avainhenkilölakihan on ollut mun mielestä vuodesta 2001 saakka ja se on ollut aina tämmöinen määräaikainen laki. Eli tämä avainhenkilölakihan on suunnattu tämmöisille erityisosaamista omaaville henkilöille, jotka tulee Suomeen työskentelemään. Aikaisemmin avainhenkilölain mukainen avainhenkilölähdeveroprosentti on ollut se 35, niin nyt se on alenemassa sinne 32. Ja samalla tämä avainhenkilölaki tulee pysyväksi. Perusteluna tässä on toki ollut se, että hallitusohjelmassa on ajateltu, että tämmöinen niin kuin ulkomaisten erityisosaamista omaavien henkilöiden saaminen Suomeen on Suomelle tärkeää, jonka takia sitten halutaan tämä laki laittaa vakinaiseksi. Ja sitten taas toisaalta, kun tämä on ollut 2001 saakka voimassa, niin se avainhenkilölain prosentti ei ole siellä muuttunut, vaikka samaan aikaan se ansiotulojen verotus on keventynyt. Ja tässä on tulossa vero.fi:hin ohjeistusta, eli kun avainhenkilöiden verokortithan laitetaan yleensä useammaksi vuodeksi voimaan samalla kertaa, niin jos teillä on avainhenkilön verokortti, jos on se 35% avainhenkilön lähdevero, niin tätä 32% voi työnantaja suoraan soveltaa, kun maksetaan palkkoja silloin 1.1.2020 alkaen. Eläke- ja työttömyysvakuutusmaksut on tässä noin uudet prosentit, eli siellä niin kuin näkyy, niin toi työttömyysvakuutusmaksu tulee pikkasen alaspäin, eli siihen alennusta tuommoinen 0.25% mutta sitten vastaavasti niin myöskin se työnantajan työttömyysvakuutusmaksu tulee pikkasen alaspäin, eli työttömyysvakuutusmaksujen kokonaismäärä tulee semmoisen 0.5% alaspäin. Työeläkemaksuista, niin maksutaso ei tule kokonaisuudessaan nousemaan, mutta se maksun jakautuminen pikkasen muuttuu. Ja täällähän nyt toki taustalla sitten tämä KIKY eli kilpailukykysopimus, missä on sovittu tästä, että niitä maksuosuuksia siirretään sieltä työnantajilta sinne työntekijöille. Eli niin kuin näkyy, niin tässä on noita työntekijän työeläkevakuutusmaksuja pikkasen nostettu. Sitten tässä on sairaanhoito- ja päivärahamaksut vuodelle 2020. Tässä on hirveä määrä prosentteja. Mä en niitä lähde silleen käymään läpi muuta kuin sanon sen, että tässä ehkä se isoin muutos, mikä nyt tulee, niin myöskin tämän KIKYn seurauksena, niin se sairaanhoitomaksu peritään palkasta taas vuonna 2020. Eli nythän meillä on joitain vuosia ollut sillä tavalla, että sitä
sairaanhoitomaksua on peritty vain sieltä eläke- ja etuustulosta, niin nyt jatkossa palkasta se myös taas peritään. Ja siellä on se maksuprosentti toi 0,68%. SH-maksun korotus peritään sitten sieltä eläke- ja etuustulosta. Päivärahamaksusta, niin siellä on edelleen se tuloraja, mikä, että jos se tulo menee jää sen alle, niin sitä päivärahamaksua ei peritä, niin näihin on kanssa tämmöisiä pieniä indeksikorotuksia tullut. Sitten vaihdetaan pikkasen aihetta. Tämä osakesäästötili on ollut semmoinen, mikä on mediassa ollut aika paljon esillä, niin mä ajattelen, että mä otan ihan lyhyesti tähän mun esitykseen siitä ja kerron, että mistä te löydätte lisätietoa. Eli osakesäästötilihän on nyt tulossa vuodelle 2020, eli osakesäästötilille voi sijoittaa sen 50 000 euroa sitä rahaa ja sitten sen osakesäästötilin kautta ostaa niitä osakkeita. Olemassa olevia osakkeita sinne osakesäästötilille ei voi siirtää. Eli jos mä omistaisin jotain pörssinoteerattuja osakkeita, niin mä voin niitä sinne suoraan siirtää, vaan mun täytyy siirtää rahaa ensin osakesäästötilille ja sen jälkeen ostaa siellä tilin sisällä niitä osakkeita. Ihan kaikki noi tuommoiset arvopaperit sinne ei kelpaa, eli esimerkiksi ETF tai pörssinoteerattomat osakkeet sinne ei ole sallittuja sijoituskohteita, mutta et käytännössä siis pörssinoteeratut arvopaperit niin sinne menee. Ja ideahan tässä osakesäästötilissä on se, että mä pystyisin vaihtamaan sen osakesäästötilin sisällä niitä mun sijoituskohteita ilman, että mulle tulee veroseuraamuksia. Eli jos mulla on se osakesäästötili, niin mä pystyn siellä sisällä tekemään niitä myyntejä sekä myöskin ne tuotot, mitä sinne tulee, niin niitä ei veroteta vielä siinä vaiheessa. Vaan se verotus tapahtuu siinä vaiheessa, kun mä nostan sieltä osakesäästötililtä rahaa ulos. Eli käytännössähän se, mikä tässä syntyy, niin on se verotuksen lykkääntymisetu, minkä tästä osakesäästötilistä sitten voi saada. Ja osakesäästötililtä, niin sieltä nostetaan aina sekä sitä pääomaa, eli sitä sijoitettua pääomaa, sekä sitten sitä tuottoa. Eli niiden tulojen perusteella, mitä siellä on, niin se nosto jaetaan siihen tuottoon ja sitten siihen pääoman nostoon ja sitten taas siitä tuoton nostosta. Niin sehän on veronalaista pääomatuloa, mutta sitten taas kun mä nostan sitä pääomaa, niitä varoja, mitä mä oon sijoittanut, niin sehän ei ole veronalaista. Hankintamenon olettamaa ei voida osakesäästötilissä soveltaa. Osakesäästötilin verotus, esitysmateriaali löytyy tuolta vero.fi:stä. Pääsette, tässä on, saatte kuulemma esityksen jälkikäteen, niin siihen on linkki tässä materiaalissa. Siellä on tuommoisen Mannisen Petrin tosi hyvä esitys siitä. Se on hirveän yksityiskohtainen, siellä on tosi paljon esimerkkejä, eli siihen suosittelen tutustumaan, jos osakesäästötili kiinnostaa. Muutama uusi vuosi-ilmoitus 2021 vuodelle on tulossa, eli tästä tulee se tarkemmin tuohon meidän verohallinnon päätökseen yleisestä tiedonantovelvollisuudesta, eli jatkossa olisi velvollisuus antaa vuosi-ilmoitus, jos tosissaan on välityspalvelun tarjoaja ja saa kuljetuksia tai vuokratuloja koskevia tietoja. Käytännössähän se idea tässä on se, että me saataisiin tämmöisiä alustoja, jotka tarjoaa niitä esimerkiksi vuokratuloja tai kuljetuksia, niin ilmoittamaan tietoja verohallintoon. Yhteisön tulolähdejaon poistamisesta on ollut aika paljon puhetta, tämä on ollut jo aika pitkään tiedossa. Mä en tätä rupea nyt tarkemmin käymään läpi, koska tästä on hirveän hyvä ohje. Eli eräiden yhteisön tulolähdejaon poistaminen, tässä on myöskin paljon esimerkkejä tässä ohjeessa. Mutta käytännössähän tämän uudistuksen idea on se, että kun meillä on aikaisemmin ollut siellä se EVL:n, MVL:n ja TVL:n mukaan verotettavat tulolähteet, niin jatkossa olisi tarkoitus poistaa se TVL:n mukaan verotettavien muun toiminnan, eli se henkilökohtaisen tulolähteen niiltä osalta niistä yhteisöistä. Tähän tulee koskemaan osakeyhtiöitä, osuuskuntia, mutta kannattaa huomata, että ei myöskään ihan kaikkia näitä yhteisöjä koske. Eli esimerkiksi oliko se nyt julkisyhteisöt, yleishyödylliset yhteisöt, niin niitä tämä ei koske. Ja 2020 toimitettavassa verotuksessa, niin tämä tulee nyt sitten konkretisoitumaan.
Mä laitan nyt Tandia jo tuohon, nimittäin yksi semmoinen, mikä mediassakin on ollut aika paljon esillä, niin multa jäi tästä esityksestä pois, eli nämä kaksinkertaiset tai korotetut poistot. Eli korotetut poistothan nyt oli tulossa vuosille 2020-2023, ja tästä hallituksen esityskin on annettu numeroon 85. Eli ideana on se, että koneiden ja laitteiden hankintamenosta niin saisi sitten tehdä sen kaksinkertaisen poiston siihen normaaliin poistoon verrattuna. Ja korotus tosissaan koskee 2020-2023 hankittuja tai käyttöön otettuja laitteita. Ja tämän uudistuksen taustallahan jälleen on se, että tätähän on aikaisemminkin jo näitä korotettuja poistoja ollut, mutta nyt taas tulossa väliaikaiseksi laiksi voimaan, mutta ideahan on se, että kannustettaisiin niihin kone- ja laiteinvestointeihin. Sitten muutama sana tuosta vuodenvaihteen verokorttimenettelystä, eli niin kuin aikaisemminkin, niin ne verokortit tulee voimaan silloin helmikuun alussa, eli nyt ne on tulossa taas ensimmäinen helmikuuta 2020 voimaan, ja tammikuussa edelleenkin käytetään sitä joulukuussa voimassa ollutta ennakonpidätysprosenttia. Et tästä sen verran, että kyllähän verohallinnon tavoitteena myöskin on saada ne verokortit voimaan silloin ensimmäinen ensimmäistä jossain vaiheessa tulevaisuutta, mutta mä en uskalla sanoa, että missä vaiheessa se tulisi sitten olemaan, koska esimerkiksi näitä prosenttejahan meille ilmoitetaan aika myöhään, eli esimerkiksi kunnallisveroprosentit me ollaan saatu vastaan, oliko se tiistaina, kun me saatiin ne, niin jotta me ehditään testata näitä, niin sen takia tämä on niin kuin, sillä tavalla aiheuttaa niin kuin ainakin mietintää, että miten tämmöinen onnistuu. Ja tosissaan noita muutosverokortteja vuodelle 2020 pystyy hakemaan sitten silloin joulukuun puolivälissä, ja muistutuksena, että kaikki verokortithan nyt jatkossa löytyy sieltä Omaverosta, eli siellä löytyy ne uudet verokortit, mitä 2020 vuodella on tehty, ja sieltä löytyy myöskin se 19 vuoden verokortti, jos sitä vielä kaipaa. Palkkatietojen suorasiirtomenettelystä, eli mikä tämä vuodenvaihteessa oleva menettely on, kun työnantaja voi pyytää sitä perusverokortin ennakonpidätystietoja verohallinnolta sähköisesti, niin sitä määräaikaa ollaan nyt pidennetty. Eli siitä on tullut palautetta, että olisi toivomus, että niitä pyyntöjä voisi sinne vielä myöhemmin lähettää. Eli nyt se määräaika tuonne vuoden 2020 suorasiirtopyyntöjen tekemiselle on pidennetty tuonne helmikuun puoliväliin, eli 14.2. on se määräaika. Mutta nyt mä tässä niinku pyydän teitä muistamaan sen, että kannattaa katsoa tarpeeksi aikaisin se vastaustiedosto. Eli siellä vastaustiedostossahan voi olla se tilanne, että me emme ole laskeneet asiakkaalle sitä palkan ennakonpidätysprosenttia. Silloin se suorasiirtopyyntö epäonnistuu siltä asiakkaalta. Ja tällöin sitten joutuu työnantaja pyytämään siltä asiakkaalta, jolla ollaan maksamassa palkkaa, niin sen muutosverokortin. Eli sen takia, vaikka tätä määräaikaa on nyt pidennetty, niin kannattaa varata siihen sen verran aikaa, että tarkistaa tosissaan sen tiedoston, ja jos tarvitsee, niin pyytää sitten sen muutosverokortin siltä työntekijältä itseltään. Tässä on linkki tuonne suorasiirtoihin, eli siellä on se tietokuvaus sekä sitten myöskin ne ohjeet. Jälleen asia, josta on mediassa vähän kirjoiteltu, eli muistakaa tarkistaa verokortin vuosituloraja. Eli viime vuonna pikkasen puhuin siitä, että niistä kausikohtaisista tulorajoista oltiin luovuttu tai oltiin luopumassa. Ja nyt tänä vuonna siellä verokortilla on ollut ainoastaan se yksi tuloraja, se niin sanottu vuosituloraja. Tämähän käytännössä tarkoittaa sitä, että jos se vuosituloraja ei ole riittävä, niin se lisäprosentti konkretisoituu asiakkaalle yleensä sitten silloin loppuvuodesta. Sen takia olisi nyt tosi tärkeää katsoa sitä, että jos huomaa, että se tuloraja on sieltä menossa yli, niin sitten hakee sen muutosverokortin. Tämän uudistuksen taustanahan oli se, että me haluttaisiin pidemmällä aikavälillä siirtyä siihen, että me saataisiin esimerkiksi asiakkaille herätteitä siitä, jos me huomataan, että kun me saadaan tulorekisteristä tulotietoa, niin me huomataan, että tuloraja ei tule riittämään, niin me voitaisiin lähettää asiakkaalle herätteitä. Ja ehkä mahdollisesti jossain vaiheessa tulevaisuutta me voitaisiin myöskin siirtyä tämmöiseen viranomaisaloitteeseen ennakkoperintään. Eli että kun me saadaan asiakkaan tulotietoa jatkuvasti tulorekisteristä, niin me pystyttäisiin huomaamaan, että okei, tuloraja ei ole riittävä. Me korotetaan se automaatiossa ja asiakkaan ei tarvitse tehdä mitään. Tämä on se niin kuin pidemmän aikavälin tavoite, ja sen takia tämä uudistus tehtiin.
Lisäennakot ei ole uusi asia, mutta tästä tuli viime vuonna tosi paljon kysymyksiä, mikä totta kai on ymmärrettävää, kun siitä ennakon täydennysmaksusta luovuttiin ja siirryttiin tähän uuteen menettelyyn. Niin sen takia mä otin tähän ihan lyhyen kertauksen lisäennakoista. Lisäennakko on meidän lempinimi tälle verovuoden päättymisen jälkeen erääntyvälle ennakolle. Eli tarkoitetaan sitä verovuodelle kohdistuvaa ennakkoa, joka maksetaan verovuoden päättymisen jälkeen. Eli jos mä huomaisin nyt, että mä oon maksanut liian vähän ennakonpidätystä vuoden 2020 aikana, niin mä voisin hakea sitä lisäennakkoa sitten verovuoden päättymisen jälkeen. Ja tosissaan lisäennakkoa voi hakea euromääräisenä, eli könttämääräisenä, eli mä voin ilmoittaa, että mä haluan maksaa 1 000 euroa, tai mä voin ilmoittaa kaikki mun tulot ja vähennykset, joiden perusteella se lisäennakko sitten määrätään. Ja ilman huojennettua viivästyskorkoa, niin tätä lisäennakkoa voi maksaa tammikuussa. Eli sen takia, jos huomaatte, että ei ole ennakkoa maksettu tarpeeksi, niin kannattaa tammikuussa jo aktivoitua. Helmikuun alusta lasketaan huojennettua viivästyskorkoa. Ja erityisen tärkeä asia viimeisenä, lisäennakkoa täytyy hakea ennen maksamista. Eli ei käytetä mitään vanhoja ennakon täydennysmaksun tietoja tai makseta ikään kuin jollain muulla viitteellä, koska silloin me ei saada kohdistettua sitä rahaa. Eli sen takia haetaan ennen maksamista. Okei, sitten ihan muutama asia tulorekisteristä. Tässä on nyt ensinnäkin esimerkki siitä, että miltä nyt marraskuussa oma verossa on näyttänyt. Eli tässä näkyy se, että me ollaan otettu oma veron sinne asiakkaan oma veron, kun hän hakee verokorttia, niin ne tulorekisterin tiedot käyttöön. Eli tässä on punaisella ympäröity se, että jos haluaa ilmoittaa itse ajankohtaiset tiedot, eli ei halua ilmoittaa itse sitä saatua tuloa ja kertynyttä ennakonpidätystä, niin se on mahdollista. Mutta jos haluaa käyttää tulorekisterin tietoja, niin klikkaa tästä kohdasta, mikä on ympäröitynyt sinisellä, niin sillä voi käyttää tulorekisterin tietoja. Ja niin kuin näkyy, niin tällä asiakkaalla esimerkiksi siellä saatua palkkaa on toi 28 tonnia ja toimitettu ennakonpidätystä on toi 6 tonnia. Eli tämä on se, missä nyt ehkä asiakkaalle alkaa konkretisoitumaan, eli sille tulonsaajalle alkaa konkretisoitumaan se, että mikä tämä tulorekisterin idea on. Eli hän pystyy käyttämään näitä tietoja suoraan siellä pohjatietona. Ja tuossa on myöskin ympäröity vihreällä tuo tulorekisterin tiedot, niin sieltä saa maksajittain esille ne tulorekisterin ilmoitetut tiedot. Muutama muutos tuonne tulorekisteriin on nyt tulossa, eli vuodelle 2020 niin ilmoittamista noille pienille toimijoille on tarkoitus helpottaa. Määräaika pitenee noille tulojen ilmoittamiselle näissä kohdissa, mitkä tässä on lueteltu. Ja lisäksähän sitten on ollut tämä, ollaan kyselty, että haluaako verottajat koiran vinkulelut ilmoitetaan sinne tulorekisteriin, niin jatkossa ei kiitos. Eli siellä on nyt se, että enintään 100 euron arvoisia tämmöisiä pieniä kilpailupalkintoja ei tarvitse tulorekisteriin ilmoittaa. Tulorekisterin myöhästymismaksuja on myöskin lykätty vuodella, eli 2021 olisi nyt näillä näkymin tulossa myöhästymismaksut käyttöön. Et tokihan se nyt on hyvä muistaa, että sinne tulorekisteriin ne tulorekisterin tiedon käyttäjät voi niitä myöhästymismaksuja nyt jo määrätä, jos siellä on ilmoitettu puutteellisesti tai jätetty ilmoitus tekemättä, mutta itse tulorekisterin myöhästymismaksut nyt ainakin näillä näkymin vuodella eteenpäin. Tästä on tulossa niihin tulorekisterin ohjeisiin, näistä muutoksista tulorekisterin ohjeeseen on tulossa tietoa. Ja se, jos nämä kiinnostaa, niin tätä mä suosittelen kovin lämpimästi. Tämä on nimenomaan tarkoitettu tilitoimistolle ja palkanlaskijoille nyt tämä webinaari. Eli tulorekisterin muutokset 2020 ja muutokset lakiin tulotietojärjestelmästä. Tämä on tuolloin 18. päivä joulukuuta tämmöinen webinaari. Tosissaan siellä on myöskin tulorekisterin asiantuntijat linjoilla, eli jos teillä tulee kysymyksiä näistä, niin te voitte saman tien laittaa sen kysymyksen niille tulorekisterin asiantuntijoille. Tilaisuus on totta kai maksuton ja se myöskin tallennetaan, eli jos ette pääse tällöin 18. päivä tähän osallistumaan, niin te voitte sen tallenteen katsoa sieltä jälkikäteen. Tuossa on linkki, mistä pääsee ilmoittautumaan tuohon tilaisuuteen, mutta tosissaan se on myöskin toi tulorekisteri.fi. Sieltä sitten tietoa tulorekisteristä ja tapahtumat, niin siellä on toi ilmoittautumislinkki, mitä kautta sinne pääsee. Nyt.
nyt pitäisi taas kuulua. Okei, eli tulorekisteristä vielä lyhyt muistutus, eli eläkkeitä ja etuuksiahan tavoiteltiin tulorekisteriin jo 2020 vuodelle, mutta sitä päätettiin vuodella siirtää eteenpäin, eli haluttiin varmistua, että muutoksen läpiviemiseen on tarpeeksi aikaa, eli sen takia nyt sitten 2021 niin olisi tarkoitus noi eläkkeet ja etuudet saada tulorekisteriin. Sitten mulla olisi muutama ajankohtainen asia, mulla on ihan nätisti aikataulussa. Niin käydään läpi, eli tämmöinen ENPIMA, kirjainyhdistelmä, mutta tällä tarkoitetaan ennakonpidätystietojen luovuttamista suoritusten maksajien noudettavaksi. Tämän tarkoituksena on se, että nythän kun ainoastaan perusverokortin tietoja voi pyytää sähköisesti, niin jatkossa myöskin niitä muutosverokortin tietoja pystyisi sähköisesti noutamaan. Eli käytännössä kun on palkanmaksaja, niin tämä palkanmaksaja pystyisi noutamaan jostain rajapinnasta tai palvelusta sen suorituksen saajan ennakonpidätystiedot ennen kuin se maksu suoritetaan. Ja toivomus olisi, että me saataisiin nyt vuodelle 2021 tämä vapaaehtoisena käyttöön, eli se olisi tosissaan sitten jo ensi vuoden tai reilun vuoden päästä siellä käytettävissä. Ja rajapintaratkaisuista mä en uskalla vielä mitään niin kuin varsinaisesti luvata, mutta luultavasti se olisi tämä API ja sitten palveluista mahdollisesti omavero, niin näitä tietoja pystyisi noutamaan sillä tavalla, että sieltä pystyisi noutamaan yksittäisen asiakkaan tietoja tai sitten tämmöisen isomman tiedostoon. Ja ei ole tarkoitus tehdä tästä mitenkään niin kuin kovin byrokraattista tai hankalaa, vaan toivomus olisi, että se aika pitkälti vastaisi tuota nykyistä verokorttien suorasiirtoa, eli KESPAeta. Eli että siellä olisi ne saajan tiedot, eli henkilötunnusta, vuotta, tämän tyyppistä ja mitä prosenttia pyydetään. Eli pyydetäänkö esimerkiksi palkkaa vai omaishoitajan palkkiota vai mitä tietoa pyydetään, niin tämän tyyppinen tämä olisi nyt tulossa. Ja suorituksen saaja pystyy myöskin tarkistamaan, kuka niitä hänen tietojaan on kysellyt. Eli toivottavasti 2021 saataisiin tämä nyt käyttöön. Varainsiirtovero, tästä semmoinen lyhyt huomio, että tämähän on nyt siirtynyt myöskin sinne omaveroon. Eli meillähän on ollut nyt jo muutaman vuoden käytössä tämä omavero ja sinne ollaan siirretty näitä eri verolajeja aina vaiheittain. Niin nyt tämä varainsiirtovero on sinne omaveroon mennyt. Eli varainsiirtoveroilmoituksen voi tehdä omaverossa. Ei tarvitse käydä toimistossa ja sieltä pystyy myöskin itse sitten tulostamaan sen tai pyytämään postilla sen varainsiirtoveroilmoituksen siinä vaiheessa, kun se maksu on suoritettu. Ja jälleen tärkeää, että kun sieltä ilmoitetaan se varainsiirtovero, niin silloin saa sen viiten numeron, niin sitä käytetään maksaessa. Kiinteistövero on kokenut saman kohtalon, eli kiinteistötiedot verkossa -palvelu on poistunut nyt käytöstä, eli jatkossa tiedot korjata ja täydentää oma verossa, jos jotain korjaus- tai täydentämistarvetta siihen kiinteistöveroilmoitukseen on. Ja yhteisöillä on tässä tulossa nyt pakollinen sähköinen ilmoittaminen käyttöön. Henkilöasiakas pystyy vielä ilmoittamaan paperilla. Ja kiinteistöveron eräpäivät voi jatkossa asiakkailla olla eri aikaan samalla tavalla nytkin, kun henkilöasiakkaan tuloverotus saattaa valmistua eri asiakkailla eri aikaan. Eli käytännössä nyt siellä sit suurimmalla osalla ne kiinteistöveron eräpäivät tulee olemaan tuolla 6.8. ja 6.10. Okei. Sitten tässä vaiheessa, ennen kuin mä päästän kartanon Juhan ääneen, niin mä haluaisin ihan lyhyen videon näyttää teille ja ihan lyhyesti jutella siitä, että mikä niin kuin verohallinnon funktio tulevaisuudessa on, mitä niin kuin ajatellaan, että meidän pitäisi tulevaisuudessa tehdä. Onko verotus kurjaa, tylsää ja byrokraattista? Ei. Verohallinto tähtää korkealle, ylös ja eteenpäin. Haluamme tehdä verotuksesta niin sujuvaa, että sinun ei tarvitse ajatella meitä ollenkaan. Kerron 4 tavoitettamme. Teemme töitä, jotta veroasiat olisivat vaivattomia kuin lennokin taittelu. Paperisulkeiset, kuittirumbat ja pitkät jonot verovirastojen ovilla ovat historiaa. Edessä siintää reaaliajassa päivittyvä verotus. Sinä voit hoitaa veroasiasi entistä helpommin. Ponnistelemme sen eteen, että asiakkaamme onnistuvat,
ihmisinä, yrittäjinä, työntekijöinä. Autamme kaikkia toimimaan oikein, teemme helppolukuisia ohjeita ja käyttäjäystävällisiä palveluja. Pyrimme myös yksinkertaistamaan verolainsäädäntöä. Olemme sinun puolellasi, koska mekin haluamme selkeän verotusjärjestelmän. Vaikka työmme näkyykin sinulle koko ajan vähemmän, sen ytimessä on kuitenkin ihminen. Kun henkilöstömme on osaavaa ja motivoitunutta, tulet hyvin palvelluksi. Ohjaamme työtämme selkeillä tavoitteilla. Keskitymme ohjaamaan sinua jo ennen kuin tiedät tarvitsevasi apuamme. Uskomme, että haluat toimia oikein. Useimpien mielestä sairaaloiden, teiden ja koulujen ylläpitäminen verovaroin on aivan oikein. Ehkä tärkeintä toiminnassamme on oikeudenmukaisuuden edistäminen. Verohallinto toimii sen eteen, että jokaiselta kerätään oikea, laissa sovittu määrä veroa, sillä enempää emme halua. Vapaamatkustajat nappaamme tehokkaalla valvonnalla. Mitä paremmin onnistumme omassa työssämme, sitä enemmän rahaa yhteiskunnalla on käytössään. Haluamme olla tässä yksi maailman parhaista. Tämä halusin tämän videon näyttää teille sen takia, tässä toki on ehkä välillä vähän korkealentoisia ajatuksia, mutta tämä ihan oikeasti kertoo aika hyvin siitä, että mikä se meidän verohallinnon tavoite tulevaisuuden näkökulmasta on. Eli verohallinnon näkökulmastahan me haluttaisiin päästä esimerkiksi sulautumaan semmoisiin vaikka nyt kolmansien osapuolien liiketoiminta-alustoihin siten, että me saataisiin tieto siitä, kun syntyy verotettava tapahtuma silloin, kun se syntyy se tulo. Tällöin me päästäisiin verottamaan se saman tien, jolloin me toisaalta päästäisiin osaksi sitä asiakkaan arkea niin, että niitä veroasioita ei tarvitsisi niinkään miettiä. Verotus tapahtuisi automaatiossa vaivattomasti asiakkaalle ja tällähän me saataisiin myöskin veroja pienennettyä. Mä henkilökohtaisesti ajattelen, että tämä on ihan oikeasti se, mitä verohallinnon täytyy tehdä. Eli että me saataisiin se verotus vaivattomasti osaksi sitä asiakkaiden arkea. Jes. Tässä olisi mun osuus, niin mä voisin päästää sen jälkeen Kartanon Juhan tänne lauteille. Kiitos. No niin, joo. Juha Kartano, hyvää päivää. Työskentelen taloushallinnon asiakkuusvastaavana tässä verolla. Ja jos tästä esityksestä jotain kysymyksiä jää, niin voitte kysyä vaikka sähköpostitse, kun sekin tuossa näkyy. Eli puhutaan ihan lyhyesti tästä tunnistautumisesta ja valtuuttamisesta. Molemmat teille varmasti tuttuja asioita. Niin kerrataan tätä tulevien vuosien kehitystä, kun nythän tunnistaminen ja valtuuttaminen on pitkälti toiminut tämän katsojärjestelmän pohjalta ja nyt se katsojärjestelmä sitten korvataan ja tämä tunnistautuminen ja SuomiFi-valtuudet tulee siihen tilalle. Niin onko nämä SuomiFi-valtuudet on ehkä monelle jo aika tuttu juttu, olette joutuneet niiden kanssa olemaan tekemisissä. Mutta nämä SuomiFi-valtuudet on tässä veroasioissa otettu nyt vähän asteittain käyttöön, että näähän tuli tuossa viime marraskuussa käyttöön verohallinnon palveluissa. Ja tuossa näkyy tuo lista, jotka on jo nyt tähän mennessä voineet SuomiFi-valtuudet palvelun avulla sitten valtuuttaa. Ja osa asiakasryhmistä on sitten jatkanut tässä katsossa valtuuttamista. Ja näille tässä katsossa oleville ryhmille, jotka siellä ovat vielä valtuuttaneet tai katsotunnisteella kirjautuneet meidän palveluihin, niin heille sitten laaditaan näitä ratkaisuja tämän vuoden 19 ja vuoden 20 aikana. Ja luonnollisesti tässä vaiheessa on ollut se tilanne vielä, että jos ei ole tuonne niin kuin SuomiFi-valtuudella voinut puolesta asioiden valtuuttaa antaa tai ei ole voinut henkilökohtaisella vahvalla tunnisteella meidän palveluihin kirjautua, niin ovat tähän mennessä jatkaneet tuolla katsolla. Mutta katsotaan tätä kehitysaikataulua vähän seuraavaksi, mitä näitä palveluita on tulossa ja näitä ratkaisuja näihin tämän katson korvaamiseksi. Eli mä en nyt ottanut tähän semmoista väestörekisterikeskuksen aikajanaa. Nämä SuomiFi-palveluthan on väestörekisterikeskuksen omistamia ja kaikilla viranomaisilla on niihin se käyttövelvoite myös verohallinnolla, niin me yhteistyössä eri viranomaiset nyt sitten VRK:n kanssa tätä kehitetään ja viedään heille myös kehitystarpeita. Mutta jos tästä nyt kronologisesti mennään, niin
sikäli kun olette SuomiFi-valtuuksia tutustunut, niin siellähän on pitänyt esimerkiksi osakeyhtiöillä olla se nimenkirjoitus yksin tähän asti, että jos on ollut vaikka hallitus yhdessä, kaksi yhdessä, mitä tahansa muuta kuin nimenkirjoitus yksin, niin sitten on jatkettu sitä valtuuttamista siellä katsossa vielä. Mutta tämän asian taklaamiseen on tulossa tämmöinen niin sanottu useamman vahvistaa valtakirja, että myös ne, joilla se nimenkirjoitus on muu kuin yksin, niin voivat sitten valtuuttaa tämän SuomiFi-palvelun kautta. Ja niin kuin siellä nyt lukee, tämä useimmat nimenkirjoitusoikeudet, NIMCO on lyhenne tästä nimenkirjoitusoikeudesta, niin VRK rakentaa sinne, oliko se nyt 8-10 erilaista nimenkirjoituskomboa, joilla sitten pitäisi noin 99% erilaisista nimenkirjoitusoikeuksista saada katettua, että he itse palveluna voisivat sitten valtuuttaa. No, yhdistykset on vielä ollut tässä katsomaailmassa myös. Yhdistysrekisteri liitetään tuonne SuomiFi-palveluun niin sanotusti tämmöiseksi perusrekisteriksi, eli tällä hetkellähän siellä SuomiFi-valtuuksien taustalla on kaupparekisteri ja YTJ, niin yhdistysrekisteri tuupataan sinne mukaan, eli sen jälkeen sitten yhdistykset voivat itse palveluna myös siirtyä siitä katson käytöstä ja valtuuttaa tämän SuomiFi-palvelun kautta, mutta niiden yhdistysten nimenkirjoitusoikeudellisten pitäisi nyt muistaa käydä sitten tarkistamassa sieltä yhdistysrekisteristä, että siellä löytyy se nimenkirjoitusoikeudellisen hetu, koska jos se yhdistys on perustettu ennen vuotta 1994, niin on hyvin mahdollista, että siellä sitä hetua ei ole ollenkaan tältä nimenkirjoitusoikeudelliselta, ja silloin niin kun jos nimenkirjoitusoikeudellinen haluaa sen valtuuden SuomiFin kautta antaa, niin sieltä ei mitään vastinetta hänelle tule, koska se hetut eivät siellä kohtaa, niin tämä on semmoinen muistutus niin kuin yhdistysten ihmisille. No, sikäli kun niitä sitten kirjanpito tai palkka-asiakkaita on paljon, niin silloin näihin valtuuksien hallinnointiin kaivataan vähän massatoiminnallisuuksia. Ne, jotka on SuomiFi-palvelua jo käyttänyt, niin tiedätte, että näitä valtuuksia hallinnoidaan pelkästään siellä SuomiFin käyttöliittymässä siellä verkkosivulla. Ja ne massatoiminnallisuudet nyt ei ole mikään kovin häävit vielä tähän mennessä ollut. Että jos niitä asiakkaita on paljon, niin sit siellä alhaana näkyy se välilehtijako ja sitten niin kuin per sivu niitä valtuuksia. Siinä on niitä rajoja, montako valtuutta voit per sivu sitten nähdä, mutta joka tapauksessa silloin, kun sitä valtuusmassaa on satoja tai tuhansia, niin se on vähän niin kuin menee vähän hankalaksi siinä käyttöliittymässä se niin kuin yksittäisen valtuuden löytäminen ja voimassaolon tarkistaminen ja tämmöinen, niin nyt ollaan sitten VRK:n kanssa jumpattu näitä massatoiminnallisuuksia myös, että sieltä palvelusta saisi CSV:nä ulos kaikki ne valtuudet, joita siellä on jo tehty. Voisi tehdä tämmöisiä, puhutaan niin kuin edistyneestä hausta, että sinne tulisi tämmöinen uusi haku, jolla sitten voisi valtuuden voimassaolon tai valtuuden tyypin mukaan sitten hakea näitä valtuuksia siellä palvelussa, niin tämmöisiä olisi tulossa sitten tuossa kesän korvalla. Ja jonkinnäköisiä tämmöisiä, niin kuin, nyt mä puhuin vaan siis niin kuin CSV-exportista, eli sieltä saisi taulukkona ulos niitä, mutta mahdollisesti jonkinnäköisiä niin kuin tämmöistä massa sisällyöntiä, niin kuin CSV-importtia olisi ehkä tulossa, mutta tämä on nyt hyvin niin kuin karkeata alussa vasta, että VRK sitä kehittää ja toivotaan, että siihen yksittäisten valtuuksien sisällyömiseen tulisi myös jotakin massatoiminnallisuutta. Että siinä vaiheessa varsinkin, kun siitä, jos teillä on osaavia katsossa ja te haluatte sen massan sinne SuomiFiin siirtää, niin varsinkin siinä vaiheessa semmoinen niin kuin taulukkoimportti olisi kätevä peli, mutta tässä vaiheessa nyt on vielä niin kuin yksittäisillä y-tunnuksilla jouduttu niitä sinne lyömään. Ja sitten muistutuksena just tässä niin kuin näitä uusia ominaisuuksia tulee, niin jos on joku semmoinen asiakas, jota tämä uusi ominaisuus sitten koskee, esimerkiksi jos on asiakkaana yhdistyksiä, niin sitten kun se uusi ominaisuus tulee siitä, verohallinto ja VRK yhtä lailla tekevät viestintää, niin sitten voi kertoa sen, että nyt tämän vanhan katsovaltuuden voisi sitten sinne SuomiFi-maailmaan siirtää. Ja luonnollisesti, jos tulee vaikka uusi asiakas, niin se kannattaa nyt sinne SuomiFiihin tuupata, jos mahdollista, koska joka tapauksessa siitä katsosta luovutaan 2020 lopussa sitten.
kaikki aikataulut ovat ohjeellisia. Disclaimeri. Kehitysaikataulu saattaa venyä, mutta pyritään niin kuin pysymään näissä rajoissa, joita nyt ehdotetaan. Joo, sitten näistä virkailijatoiminnoista, siinä mennään, hypätään ehkä pari slaidia taaksepäin, niin kun oli tämä ryhmä, joka siellä katsossa on, tuollahan on paljon semmoisia näitä, jotka ei kuulu mihinkään perusrekisteriin, on näitä yhtymiä, kaiken maailman tiehoitokuntia, etuuksia, verotusyhtymiä, mitä paljon löytyy, jotka ovat ehkä veroasiointia katson avulla hoitaneet, niin semmoisia, jotka eivät itsepalveluna voi sitä valtuutta muuttaa sinne SuomiFi-maailmaan, niin heille on tulossa tämmöiset niin sanotut virkailijatoiminnot, eli sitten täällä verohallinnon niin kuin asiointipalvelussa tai sähköisellä hakemuksella voisi sitten siitä katson käytöstä luopua ja se valtuus sitten tehtäisiin virkailija-avusteisesti sinne SuomiFi-maailmaan. Ja tarkoitus on, että niin kun virkailija tekisi yhden tai pari valtuutta organisaatiolle, jonka jälkeen ne organisaation valtuuden saaneet ihmiset voivat sitten siellä organisaation sisällä tai mahdollisesti asianhoitajan sitten valtuuttaa, mutta tarkoitus on se, että me tehtäisiin se yksi niin kuin tämmöinen aloitusvaltuus sinne, jonka jälkeen sitten voi itsepalveluna asioida. Ehkä hyvä huomio tuosta aikataulusta, että verohallinto pyrkii tämmöisen keskitetyn ratkaisun tarjoamaan sitten tuossa kesän korvalla. Ja tästä kans erillistä viestintää tehdään ehdottomasti sitten, kun ratkaisut on selvillä. No sitten vähän tästä ulkomaalaisen tunnistamisesta, niin ne, joilla on ulkomaalaisia asiakkaita, niin luonnollisesti, että no niin, onko täällä joku automaattivaihto täällä mun slaideissani? Pause. Noin. Ei näy, liiku. Hyvä. Joilla on ulkomaalaisia asiakkaita, niin tiedätte, että ulkomaalaiset on ollut täysin tämän katsovarassa, katsotunniste- ja katsovaltuuksien varassa, niin tämän katso korvaamiseksi ulkomaalaisilla asiakasryhmillä yhtä lailla väestörekisterikeskus rakentaa tämmöisen uuden ulkomaalaisen tunnistamisratkaisun, joka sitten täydentää tätä valtuuspalvelua. Ja tämä tämmöinen uusi tunnistamisratkaisu on tulossa keväällä, mutta verohallinnon palveluihin se tulisi sitten tuossa vuoden päästä, eli marraskuussa 2020. Ja se tarkoittaa sitä, että kun se verohallinnon palveluihin tulee, niin silloin käytännössä siihen, vaikka kun oma veroa menette, siihen tulee ne pankkilogot ja tämä katson logo, niin käytännössä siihen tulee sitten tämä tämmöinen uusi ulkomaalaisen tunnistamisen logo, että he pääsevät sitten itse palvelunakin ulkomaalaiset niin kuin meidän palveluihin sitten asioimaan. Mutta uusi ulkomaalaisen tunnistamisratkaisu on tarkoitus tämmöisellä mobiiliaplikaatiolla ja niin kuin kasvokuva, passikuva vertailulla tehdä sitten ja tämä tunnistamisratkaisu, sitä itse asiassa just eilenkin VR-kon kanssa katsottiin ja se on tarkoitus tuossa keväällä julkaista ja kaikista näistä ominaisuuksista tietysti kerrotaan lähempänä sitten, kun ne tulee. Mutta kiristetään sen verran aikataulu, että saadaan pari kysymystä vielä ennen luntsia, niin kuin tässä on hyvin tullut selväksi, niin katsoja SuomiFi on käytössä tällä hetkellä vielä rinnakkain ja katson käyttöä näissä verohallinnon palveluissa ja tulorekisterissä jatketaan tänne 2020 loppupuolelle. Se takaraja nyt ei ihan selvä vielä ole, mutta nyt kun ollaan täällä marras-joulukuun kintalla, niin tästä vuoden eteenpäin katsoa vielä käytössä sekä valtuudet että se erillinen katsotunniste tunnistamisen välineenä. Ja tarkoitus on, että jätetään sinne se hyvä siirtymäaika myös, että sitten kun se viimeinen ominaisuus katson korvaamiseksi saadaan julki, niin sitten olisi vielä, puhutaan nyt, että jos ne viimeiset ominaisuudet tulee kesällä, niin siinä jäisi semmoinen ungefähr puoli vuotta sitten vielä siihen siirtymiseen, niin se olisi hyvä, että se siirtymäaika olisi mahdollisimman pitkä, koska joillakin asiakkailla, varsinkin jos on niitä ulkomaalaisia, niin voi olla, että sitä uutta valtuutta ihan niin kuin heittämällä saa. Tuossa on itse asiassa linkki. Jos nämä kalvot tulee jälkeenpäin, niin voi käydä tuolta VR-kon sivulta katsomassa tuota ajantasasta infoa sitten. Ja tässäkin on hyvä muistaa, että kaikki
kaikki katsoa käyttävät viranomaiset sitten kertovat itse omista aikatauluistaan, että nyt esimerkiksi Kela-asioinnissa se katsotunnisteen käyttäminen olisi loppumassa sitten jo tämän vuoden lopussa, ja sitten väliaikaisena ratkaisuna on tulossa tämmöinen niin sanottu katsovaltuuksien kytkentä SuomiFi-valtuuksiin, mikä on ollut jo tulorekisterissäkin käytössä. Eli käytännössä, jos on valtuuksia sekä SuomiFiistä että katsosta, kun sä menet henkilökohtaisella tunnisteella, vaikka pankkitunnisteella sisään, niin se valtuuskollaus tehdään sekä katsosta että SuomiFiistä. Tätä kutsutaan niin kuin tämmöiseksi niin kuin katsovaltuuksien kytkennäksi sinne. Ja sitten ennen kuin se uusi ulkomaalaisen tunnistamisratkaisu saadaan käyttöön, niin ulkomaalaiset voivat tällä katsotunnisteella vielä tunnistautua. Eli käytännössä siellä valikossa se katson logo niillä ulkomaalaisille sitten näkyy. Ja sitten ihan muistutuksena tämmöinen pieni, mitä marraskuussa, kun oma vero oli hetken aikaa kiinni, niin veroasiointiin tuli 4 kappaletta uusia näitä asiointivaltuuksia. Ja nämä uudet asiointivaltuukset on semmoisia, että jos sitä veroasiointia varten on jo se veroasioiden hoito, SuomiFi-valtuus, niin silloin näitä uusia ei ole välttämättä pakko hakea, koska tämä veroasioiden hoitovaltuus kattaa kaiken veroasioinnin tuolla omaverossa. Että nämä uudet 4 on vain tämmöisiä kapeita, että jos nyt hoidat ainoastaan kiinteistöveroasioita tai ainoastaan vaikka rakentamisilmoituksia asiakkaan puolesta, niin voi tämmöisen kapean valtuuden hakea, eikä sitten näe niitä muita veroasioita siellä omaverossa. Jes. Ei näemme. Kiitos. Kiitos Juha. Päätetään tähän päivän seminaari. Kiitos kaikille läsnäolosta. Ja kuten oli puhuttua, niin materiaali tulee palautekyselyn mukana ja toivotaan niistä palautteita ja